Lintukoto. Se on kuvitelma Suomesta siitä, että Suomi olisi ollut joskus täydellinen onnela, jossa ei olisi tapahtunut mitään pahaa ja että kaikki paha tulisi ulkoa päin. Se aihe, se kerrotaan tarina katupartioiden isästä, niin se on jotenkin absurdia, että sit mä luen, että mun kotikaupungissani, lapsuuden kotikaupungissani Iisalmessa olikin tämmöiset Soldiers of Odin, Odinin soturit. Ja se oli aika luontevaa, että kun me tiedettiin, että okei, me kuvitellaan, että on joku, joka yksi ihminen, joka on keksinyt ne. Niin. Se on pelkkää kuvitelmaa, että uhka tulee ulkopuolelta. Että tällaista ei ole koskaan ennen ollut Suomessa. Siis me aloitettiin maanantaina. Mä aloitin maanantaina kirjoittaa tekstiä ja Jukka alkoi sävelsi sen ensimmäisen kohtauksen silloin maanantaina. Ja nyt on perjantai. Check, check, check. Tää tulee jo valmiiksi. Ensin kun loksahti. Joo, niin kuin sanoit, tällaista palikkapeliä, että tällaista tietokoneen hirveän helppoa, että on aina fraasit. Sitten on vaan sellaista siirtelyä, että mitkä kun loksahtaa kohdalleen. Joo. Ei Suomi ole koskaan ollut mikään lintukoto. Aina täällä on raiskattu, tapeltu ja tapettu ihan omin voin. Kun aihe on kuitenkin aika on ajankohtainen, aika synkkä ja huolestuttava, aika dramaattinenkin, että Eppu pelkäsi, että tästä tulee aivan liian synkkä. Ja sitten kun musiikki alkoi vähän tulla, niin mä pelkäsin, että tulee aiheeseen hänen liian kevyt, koska siinä tuli sitten välillä huumoriakin ja sen musiikillisia kevennyksiä. Mutta ehkä tästä voi päätellä, että me ollaan varmaan löydetty tasapaino. Tämä on suomalainen juttu. Et siinä kuuluu musta hienosti se myös, että musiikki ei todellakaan ei mitään kansanmusiikkia, mutta että se, että kun puhuttiin alusta lähtien, että me kerrotaan tästä ajasta ja meistä suomalaisista. Heti kun sain lakin päähän, lähdin täältä pois. Melkein 10 vuotta vierähti maailman olla. Minulta kysyttiin, mistä olen kotoisin. Näin aina vieressäni sen koivikon. Niin, tää tulee Kapsäkkiin. Kapsäkkiin, musiikkiteatteri Kapsäkkiin. Meillä on älyttömän hyvä työryhmä. Meillä on hieno näyttelijäryhmä, 4 hengen näyttelijäryhmä. Elsa Saisio. Emmi Hatiasalo. Miika Laakso. Ja Jussi Lampi. Ja sitten meillä on visuaalisti Kalle Ropponen. Ja tietenkin ohjaaja. Ville Sandqvist, eli Ville Galle, niin kuin me heitä kutsutaan. Ja jotka tulevat tänne itse asiassa yli huomenna. Joo. Ja tuottaja Mirka Rättyä. Ja ensi ilta on 7. päivä huhtikuuta. No rekkarne, oh kiitos, tak adieu. Ja näkemiin, sain kyydin ja lähdin, veli jäi ja meni siellä naimisiin. Se oli kesä 71 ja Saavin tehtaalla oli suomalaisia enemmän kuin Suomessa. Oltiin tultu sinne leveämpää leipää hakemaan. Mahaan sattuu. Mä hain sulle mustikkasoppaa.